Tervetuloa seuraamaan Korrelin uutta Adventure Quest Worlds-videota, ja videon aiheena on tällä kertaa, kuten joku henkilö toivoi, tai jotkut, en tiedä, jotkut eivät ole sanoneet sitä suoraan, että haluavatko he uutta videota Blade Masterista PvP:ssä, mutta minä nyt tein, koska ainakin yksi halusi, ja ihan senkin takia, että sen takia, ettei uutta videoa tullut taas pitkään aikaa, eihän siitä varmaan ole kuin viikko. Mutta kuitenkin joo, tässä on kuitenkin tulossa lähiaikoina uusi video, koska uusi Evolved Darkcaster Class on tulossa juuri, ihan juuri päivän päästä. Vajaa päivä siihen enää taitaa olla. Ja siis Blade Masteri on aika OP PvP, olen monta kertaa sanonut sen ja käytän siis ja siis koska Evolved Darkcaster-klassi tulee, niin voi nyt tässä vaiheessa vielä sanoa kerran, että minä käytän siis Blade Masterilla aseissani enhancementseina lakia ja loputtua TFiä. Laki enhancementsi, ave laki enhancementsi ja se on spiraalikarve sitten. Ja koska todennäköisesti Evolved Darkcaster-klassi tulee olemaan voimakkaampi kuin tämä, design notesissa lukee, voitte mennä lukemaan sieltä, siellä lukee tämä, että mitä skillejä siinä on, mutta niitä todella näköisesti voidaan tulla vielä muuttamaan, mitä skillejä. Ja kuten jotkut ovat jo lukeneetkin varmaan, niin viimeinen Evolved Darkcaster Classin viimeinen skilli siis on tämän hetken saamien tietojen mukaan 350% damagea. Eli 3 kertaa normaali autoattakki ja sitten vielä siihen puolelle päälle. Ja lisäksi se on ranged attakki, eli kentän toisesta päästä toiseen päähän. Ja sitten vielä se tekee 3 viholliseen maksimissaan vahinkoa, jonka lisäksi se estää healin käytön, eli itsensä parantamisen 10 sekunnin ajaksi. Ja mikä pahinta, se on guaranteed hit, eli se osuu ihan varmasti. Oli kyseessä sitten dodge-klassi tai ei. Joten tästä syystä muistakaa, että Blade Master on hyvä ja OP-klassi, mutta todennäköisesti Blade Master ei tule pärjäämään noiden tietojen mukaan Evolved Darkcasterille kauhean hyvin. Kaikki tätä Evolved Darkcaster-klassin skillit ovat siis magicalia, jopa autoattakki, sitä en tiedä onko se ranged. Mutta se on magicalia myös. Se ei ole tietystikään ensimmäinen klassi, jolla on ranged attack. Tuolla Master Rangerillakin on ranged attack. Se ei nyt ole vaan kauhean hyvä. Välttämättä. Noniin. Jaa, taisin tappaa itseni. En mä vitsi tappaa itseni. Noniin. Olenko todellakaan muuten ihan mukavasti tällä tyypillä. Ihan vaan sen takia, että mä tapaan se silti, ei tämmöstä jaksa pelle. Jos meinaan kuolla, niin vittu sitten kuolee. Mä otan sen riski. Kunnon amuletti ja Blade Masterin, niin kyllä kuolee melkein kaikki. Mutta siis Blade Masterin pahin vihollinen tähän mennessä Royal Battle Mage ja mahdollisesti Soul Cleaver Classit. Ovat aika pahoja, voin sanoa sen kokemuksesta. Ainakin Royal Battle Mage. Riippuu tietysti osaako vastustaja käyttää sitä ja osuuko hän edes. Eli riippuu vastustajan levelistä ja omasta levelistäsi. Ja sitten tuolla Evolved Caster Classilla on parannus. Nyt tulee paha vastus. On parannus, täytyy keskittyä tähän tappeluun. Healingi parantaa kavereita ja itseään myöskin mahdollisesti. Ja sitten siellä on semmonen eka skilli, mikä stack skilli, se huononsi, oliko sitten osumatarkkuutta ja en muista mitään muuta. Ja sitten yksi skilli oli semmonen, mikä teki 2 viholliseen 150% damagea. Siinä kaikki sitten olikin. Niin se healing skilli tekee myös dotin siis, jos en mä mainin sitä vielä. Tosiaankin. Mä voin oikeastaan katsoa ne täältä design notesista. Mä en yleensä avaa design notesia videossa, mutta nyt mä voin tehdä poikkeuksia näyttää. Harmillista sinänsä. Nyt ei näy
Satan. No, ei se mitään. No en mä näytä sitten, kun siihen menee aikaa turhaa ja sellaista. Ja sellaista sitä. Ai saatana, mä en keskittynyt tappeluun, olisi varmaan pitänyt keskittyä. Silloin Royal Battle, paha vastus, nyt voi kuulostaa nyt helposti. Ai saatana, se tappaa mut nyt. Ai tappanut, kävi mulla tuuri. Olis mennyt keskittyä paremmin tähän tappeluun. No, se oli siinä. Se semmonen tappelu. Tuota noin. Joko se tuli suutta? Vastustaja Nose Linkin Park 99 käyttää rikkinäistä klassia, eikä se muutakin sillä voittaisi, koska se liian pieni levelin. The Favorsissa nyt ei ole mitään, se on yhden skill nime klassi, mä sanon sitä sillä nimellä, koska se on viimeinen skilli, mikä tappaa kaikki. Mutta minähän siihen halpaan mene. Ikävää sinänsä, jos minä itseäni löysin tuolla 2 000:lla, niin multa lähtisi 2 000 HP:tä. Jotkut vain ovat niin tyhmiä, että tappavat vastustaja, vaikka niin olisi joku suoja päällä. Tämä on hyvän klassi. Hain muuten Doom, kävin siis Doomissa pyörittämässä wheelia, ja ei tullut mitään muuta kuin se perus 10 000 rahaa ja sitten niitä se Fortune Potion ja Doom XP. Ja tosiaankin tänään sain myös suoritettua 7. kerran sen Conquest Humiliation Questin ja sain siis patken. Voitte katsoa sen character pageistäni. Ja muistakaa sekin, että kun olette suorittaneet sen, voitte mennä seuraavaan tehtävään jo. Eli voitte hankkia sen yhden esineen, mikä tarvitaan sen patkeen. Se voi samana päivänä hankkia, koska luonnollisesti. Ai sanotaan, toi on oikeesti paha. Mä voisin sanoa, että toi on ihan hemmetin paha Blade Masteri vastaan, jos ne osuu suhun. Ja varsinkin jos on kritti, niin sit ollaan kuseessa. Tuolla ei ole mitään healttia. Eikä mitään, sillä on ihan hemmetisti manaa, se tappaa mut kohta. Koska mulla ei ole manaa yhtä. No okei, mä en kuollu. Mut mä olisin kuollu ehkä ilman amulettia. Mutta siksi PvP:ssä täytyy olla amuletti, koska silloin sä voit olla paras. Tai et paras, vaan voimakkain. Ei siinä ole mitään väärää käyttää sitä, vaikka jotkut sitä mieltä. Yksi sanoo mulle, että loserit käyttää PvP-amulettia. Se on paskapuhetta. Tollain sanoo yleensä semmoset, ketkä ei voi käyttää hyvää amulettia. Se on aika lapsellista käytöstä semmoinen. Aika moni varmaan ajattelisi tolleen. Mutta jos mä en voisi käyttää tätä amulettia, niin en mä valita. Mä oon käyttänyt aina amulettia, vaikka mulla ei ole tätä näin hyvää ollutkaan aina tätä amulettia. Mä oon käyttänyt silti amulettia aina. Ja mä oon valittanut. Mä oon vaan valittanut sitä, että mä en tykkää PvP:stä, koska se on vähän tämmöstä, just tämmöstä onnenpeliä. Mutta nyt kun on amuletti, niin nyt voittaa helpommin. Tai voi voittaa helpommin. Tappelut on pidempiä. Riippuu, onko vastustellaan mulle tietysti. Hienoa on bukaa tollaan. En mä voi hyökätä ton kimppuun, kun semmoisessa paikassa, ettei siihen voi hyökätä. Mä tykkään tästä ihan hemmetistä. Tykkääks tekin muuten tästä, kun joutuu tämmöiseen paikkaan, ettei se kimppuun voi hyökätä. Ihan hemmetin mahtavaa muuta. Nyt mä pystyn vähän hyökkäämään se kimppuun. Se hienoja bugipaikkoja. Ei ollut muuten ensimmäinen kerta, joskus uksukkeli oli semmoisessa paikassa siinä keskellä kenttää, missä mä en käsitä sitä, miten se voi olla mahdollista. Mä en pystynyt lyömään sitä ollenkaan, mä yritin joka suunnasta lyödä sitä, ei onnistunut, piti odottaa, että tuli manaa ja sitten mä sain vasta tapettus. Se vaan iski muhun siellä satana magical iskuulansa ja sellaista. Mahtava. Tulisiko nyt niitä tappeluita, olisi aivan mahtava. Haastunut dueli ja vaan
lähiaikoina kyllä hävinnyt tämmöiselle yhdelle, mutta toi taisi olla ihan tyhmyyttä se haastu, mutta meina. Se ei tiennyt ketä, kenet se haastu. Se haastu nimittäin gorilli. Sulla on mitään chanssiä. Paitsi jos sitä mukaan ihan vitusti. Mitä helvettiä. No niin, osuhan mä siihen. Se on hieno bukee. Magical iskutu siitä hyviä, kun niillä osuu aina kaikki. Sen takia Evolve Dark Luster on aika... OP varma. Kannattaa siis varautua ostamaan Evolve Dark Luster. Minä ostan sen ainakin Adventure Coinsilla. Minä en todellakaan jaksa hankkia sitä jollain Legio-tukeneella. Mulla on 4-3. Adventure Coinsilla sentään 6 tonnia vielä. Jäljellä kun en ole ostanut mitään noita Deity War Famine ja Conquest armoreita, koska ne eivät ole rareja. Ne tulevat ensi vuonna uudestaan todennäköisesti ja niin. Evolve Dark Luster ei tule, mutta eri versio Dark Lusterista kyllä tulee, sanoo Dage. Väittää Dage. Tulisiko täyttää vastustaja? Nyt on, tässä videossa on käynyt syvä tuo, että tällä on tullut aika tosiaan hyviä vastustajia. Levelin puolesta hyviä sillä lailla. Mutta sitten niiden toi taistelutyyli, että mahtaako ne syrjittää. Pääsin just sanomasta, niin tuli joku 38 levelinen Hork Evideri. Kai se sentään osaa pelata. No ei varmaan osaa. Osaa se varmaan. Se on kuollut kuitenkin. Valmista kauraa. Hautaan vaan. Kuoppa kaivetaan sinne. Heitetään toi äsken ukki. Sen pitäisi varmaan mennä vähän levuttamaan ennen kuin se tulee PvP. Bloodrootissa meinaan on eri juttu sitten, että siellä meinaan ei katella tommosia low-levelisiä, että ne tapetaan heti. Kannattaa miettiä ennen kuin menee sinne low-levusena. Siellä ei anneta armoa. Täällä sä voit vielä päättää, ketä vastaan sä tappelet ja ketä sä duellaat. Tavallaan. Bloodrootista lähteminen on aika typerää tavallaan sitten, kun jos sä... No yksi hyvä syy, minkä takia Bloodrootista voi niin kuin lähteä, on se, että jos oikeasti kaverit ei tee siinä tiimissä yhtään mitään, niin seisoo siellä peississä ja tekee jotain omiensa afkaa YouTubessa, kattelee RedTubesta jotain tai jotain tällaista. Niin, on sitten eri asia. Eilen kävi nimittäin niin, vai oliko se 2 päivää sitten, mä lähdin pois sieltä, mä en jaksanut niin kuin olla siellä. Siellä kaikki istu peississä vaan ja siellä oli pari tyyppiä, minä ja... Tai olikohan siellä peräti, no ehkä korkeintaan pari, minä ja 2 muuta. Ei muuten, taisi olla minä ja 1. Ja muut oli beisissä kämpimässä siellä sitten istumassa. Oikeastaan afkaamassa. Tarkalleen ottaen. No nyt tuli kyllä semmonen tasokas vastuste. Nyt täytyy olla varuilla. Tästä voi tulla pitkä tappelu. Jos se osuu muuhun. Ai, nyt tuli semmonen lagi, että en tiedä mitä pitäisi sanoa. Se on tästä siinä loppuun manaa nimittäin. Mä kuolen ihan just. Ai ai ai. Ai sa... Oho, mä... Ei jumma, hakkasin väärä isku. Ai ai ai. Ei saa. Tän takia mä en tykkää Royal Battle Magesta. Tää tässä tosin ei varmaan johtunut tästä... Battlemagesta. Mä veikkaan, että laki vaikutti tähän aika paljon. Tässä oli meinaa sinne laki äsken, että mä en niinku... Tökki niin pahasti. Katsotaan, jos ehtis vielä yhden ottama. Ja mä sanoin, että Royal Battlemage on paha vastus. Kannattaa silloin kuunnella oikeesti. Te voitte kysyä keneltä tahansa toiselta suomalaiselta. Että onko Royal Battlemage hyvä vastus. Ei kaikki sitä tiedä. Te tiedätte, ketkä tämän videon olette katsonut. Se on paha vastus Blade Masteri vastaan. Tosiaankin Royal Battle Magiaa ei kauheasti kannata käyttää tuota kaikkia tuota vastustajia vastaan. Mä oon huomannut se itse, mä oon käyttänyt Royal Battle Magiaa. Se ei ole niin kauhean hyvä kaikkia vastaan. Ja joo. Tää on viimeinen tappelu. Taitaa olla ihan viimeinen. Se on moro.